viikko sitten saimme suruviestin presidentti Mauno Koiviston poismenosta. Minäkin haluan painaa pääni kunnioituksesta hänen edessään, sillä presidentti Mauno Koivisto oli todellakin suuri suomalainen. Hänen uransa kertoo hänen ainutlaatuisesta kyvykkyydestään ja miksei myös sitkeydestään, mutta se kertoo paljon myös ja hyvää suomalaisesta yhteiskunnasta, jota Koivisto omalla toiminnallaan ja työllään oli muuttamassa yhä paremmaksi. Moi. Tällä kertaa ajattelin puhua tupakoinnista. Olen niin kova tupakoinnin vastustaja, että jopa 2,5-vuotias lapsenlapseni tupakoijan nähdessään sanoo, tupakka, hyi! Ja kova vastustus johtuu tietysti siitä, että tupakointi aiheuttaa muille ihmisille, meille astmaatikoille, mutta yleensäkin muille ihmisille monenlaista haittaa. Asenteet tupakointiin ovat pikkuhiljaa muuttuneet oikeaan eli kireämpään suuntaan. Aikanaan kiellettiin tupakointi työpaikoilla ja muutama vuosi sen jälkeen kiellettiin tupakointi ravintoloissa. Aatelkaa mikä huuto oli silloin ja huuto oli sen sisältöön, että nyt menee kaikki raflat konkkaan, kun ei siellä saa enää tupakoida. No tänä päivänä tupakoitsijatkin ovat tyytyväisiä siitä, ettei siellä ravintoloissa tupakoida. Täällä eduskunnassakin on tietysti tapahtunut valtava asennoitumisen muutos. Vielä 10 vuotta sitten eduskunnan perustuslakivaliokunta päätti, ettei voida kieltää tupakointia omassa autossa, jos siellä on lapsi. Aivan järjetön päätös. Lapsen terveys ei painanut mitään. No, nyt viime vuonna eduskunta päätti, että voidaan kieltää tupakointi omassakin autossa, jos siellä on lapsi. Entäs sitten tämä upea kabinetti? Kun tulin eduskunnan puhemieheksi vuonna 2011, tämä upea kabinetti oli eduskunnassa tupakkahuoneena. Kun parin kuukauden päästä lopetin puhemiehenä toimimisen, tämä kabinetti ei enää ollut eduskunnan tupakkahuoneena. Tällä hetkellä ajankohtaista on parveketupakoinnin kieltäminen. Eduskunta on siitä säätänyt, se tuli voimaan vuoden alusta, mutta systeemi on järjettömän byrokraattinen. Ensin pitää kuulla kaikkia asukkaita, niin omistajia kuin vuokralaisia. Sitten pitää tehdä yhtiökokouksessa päätös, että haetaan tupakointikieltoa. Sitten pitää odottaa, että yhtiökokouksen päätös tulee lainvoimaiseksi. Sitten pitää tehdä hakemus viranomaisille ja liittää siihen kaiken maailman selvityksiä ja valokuvia. Sitten virkamiehet painaa duunia asian parissa ja se maksaa taloyhtiölle satasia tai jopa tuhansia euroja. Ja vasta sen jälkeen kunta päättää, että taloyhtiön pyynnöstä tupakointikielto siihen taloyhtiöön asetetaan. Aivan järjetön byrokratiameininki. Tilannetta kuvaa hyvin se, että Helsingissä vain 2 taloyhtiötä on hakenut tupakointikieltoa. Niistä toinen veti hakemuksensa pois ja toinenkin on keskeytyksissä, koska pyydettiin taloyhtiöiltä lisäselvityksiä. Aivan järjetön byrokratiameininki, kuten sanoin. Jo silloin, kun lakia säädettiin, sanoin täällä eduskunnassa, että naurettavan monimutkainen menettely. Tehdään sellainen laki, että taloyhtiö päättää, poltetaanko sen taloyhtiön parvekkeilla ja yhteisillä alueilla vai ei. Ja tätä samaa nyt esitän tässäkin. Sosiaali- ja terveysministeriössä ryhtykää toimiin, esittäkää meille lakia, jossa taloyhtiö päättää, tupakoidaanko siellä vai ei, ja sillä hyvä. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Ai niin. Tupakoitsijat sanoo, että eihän nyt yhtiökokouksen päätöksellä tolla tavoin voi rajoittaa tupakoitsijan oikeutta tehdä parvekkeellaan sitä, mitä haluaa. Tiedättekö te, että tänä päivänä yhtiökokous voi päättää, että parvekkeelle tulee tietyn väriset markiisit, se maalataan tietyllä värillä tai tulee vaikka lasitus. Yhtiökokous päättää ja osakkaan on se vaan hyväksyttävä ja siedettävä ja itse asiassa vielä maksettava siitä. No niin, hei, tänään on eka kesäpäivä. Nyt Grinden terassa, moi!